pokaalia tehnyt. Laji oli toki toinen, mutta kyllä sillä oma arvonsa on sillä mitallilla. Ihan jo taloudellisesti ja myöskin kumppanimyynnillisesti, miten sitten jatkossa seuraavia kausia myymään pääsee. Mutta taustoihin myöhemmin nyt ruvetaan puhumaan koripalloa. Ylösheiton voittaa Aalto ja Bojan Sarcevic peliä pyörittämään. Jalen Jackson, hänen vartijakseen laitettu Vaxlaks. Tahvanainen takarautaan levypallosta kamppailevat keskenään siinä Christian Keeling ja Jalen Henry ja lopulta Seagulls pelaaja voiton vie. Aaron Ross avaamaan ensimmäistä Seagulls hyökkäystä. Ross. Häntä puolustaa Sarcevic. Sisään palloa työnnetään, jossa Rougeau vastaan Champion. Yksi pelin mielenkiintoisimmista matchupeista. Aktiiviset kädet Championilla. Kellossa 3 sekuntia. Rougeau laittaa hartaan toiveen ilmaan, mutta takarautaa jää. Siinä juuri nähtiin just pari valjakkoa Champion Rougeau. Nyt Champion pystyi hyvin puolustamaan että Rene ei päässyt tuohon korin lähelle, vaan joutui tyytyy tommoseen vaikeeseen 3 pisteen heittoon. Champion sisällä töihin, ei vielä tule tulosta ensimmäisellä. Siinä ehkä vähän nähdään päivän kuvaa. Molemmat avaa sillä, että palloa työnnetään sisään. No kyllä, molemmilla joukkoilla vahvuudet on siellä isossa päässä, kuten todettu. Ei yllättävä alku siinä mielessä. Ross eturautaa Rene Rougeau levypallossa. Pallo pysyy Seagullsilla heittokellossa 8. Jalen Henry vapaana kulmassa. Pelkkää rautaa pallon alla ja edelleen kiikareilla mennään tulostaulun osalta. Sarcevic koria kohti. Pallon läpsivät Seagulls-pelaajat käsistä ja Ross toiseen suuntaan. Keeling mukana. Syöttö tulee vähän eteen ja hänen Keelingillä jalka riitä. Siinä meni niin sanotusti omaan nopeuteen tämä syöttö. No joo, nyt on ollut tämmöinen alku, että tulee menetyksiä vähän ohi heittoja. Että oli kuitenkin ihan vapaita heittoja saanut molemmat joukkueet, tai sanotaan hyviä heittopaikkoja, mutta ei ole vielä onnistunut. Että vähän ehkä siinä mielessä hermostunut alku. Voiko päättyä 0-0? No, sitä sentään en usko. Tahvanainen. Keeling perässä. Hyvin tekee korinalla tilaa Aalto, mutta kukapa muukaan tulee apuasemasta kuin Rene Rougeau tämä torjumaan. Ross, Henry mukana. Sarcevic puolustaa. Ei tulosta, mutta vaparille mennään. Sarcevic ei osta tätä virhettä. Ari Mikkola vittelöi kuitenkin siitä, että kyllä siinä virhe oli ja käteen osuma näin ollen. Kuparista rikotaan mahdollisesti vapari viivalta. No, tossa näki aika hyvin, siinä oli semmoinen tilanne, että Aalto pääsi hyvin screenaamaan omaa pelaajansa, joka avasi ton ajoväylä, mutta sitten taas Rene Rougeau tuli auttamaan. Et Rene on aika hyvä lukemaan peliä ja hän paljon auttaa näissä palloskriinitilanteissa ja jättää sen oman pelaajansa vapaaksi. Siinä oli hyvä esimerkki just miten se toimii parhaimmillaan. Et näytti jo siltä, että tulee vapaa leijappi, mutta sieltä se Rene vielä ehti sen heiton haastamaan. Se on maaginen kyky, miten se aina jostain vaan tulee, kun näyttää, että nyt se on layup ja yhtäkkiä Rene Rougeau vaan ilmestyy. Joo, kyllä siinä näkyy myös hänen tämmönen äärimmäisen hyvä niin pelisilmä. Hän lukee näitä tilanteita tosi hyvin ja ennakoi hyvin. Että niin kaikki tietää, että ei ole se sarjan nopein pelaaja, mutta kuitenkin pystyy sillä pelisilmällä paikkaamaan aika paljon. 2-0 Seagulls johto. Aalto avaamaan Korihaiden pistetiliä ja siinä onnistuukin. Näin Winterissä yleisö pääsee istumaan 2 minuutin odottelun jälkeen. Toisessa päässä Henry painii Aallon kanssa. Keeling. Palloa haetaan sinne rullaukseen Henrylle, mutta syöttö ei ikinä perille löydä. Jalen Jackson. Sarcevic. Painttiin ahdasta on ja siitä heitto sisään keskimatkalta. Vaxlaks ihan hyvin takaa pystyy vielä haastamaan, mutta ei riittävästi. Joo, siinä Sarcevic Aalto-palloskriini kaksikko, niin se on tietysti äärimmäisen hankala puolustaa. Vaxlaks, niin kuin sanottu, on hyvä siinä, mutta nyt pääsi Bojan vähän ehkä helposti, tai ei helposti, mutta pääsi hyvin tuohon korin lähelle. Ja nyt voidaan nähdä jotain kaunista. Sarcevic, Champion ja 2 pistettä. Hän hermostunut alku Seagullsilla pallon menetyksiä nyt useampi. Tai ei nyt useampi, mutta muutama näin. Ottelun alkuvaiheessa vähän helpon näköisesti. Taitaa 3 menetystä kasalla jo olla. Aalto näyttäytyy kovaa screenin takaa. Henry vastaan Aalto. Henry joutuu tuollaisen sidestep-heiton ottamaan ja tulos jää laihanlaiseksi. Nyt on aika hyvin pystynyt Korihaid puolustamaan noita pick and pop-tilanteita, jossa Henry tekee tuon palloskriinin ja sitten jää tonne kaarelle, et ei ole saanut siitä vapaata tilaa vielä syntymään. Frank Champion. Tämä on hänelle leipää ja voita. Mies sieltä pallolliselta lähtee laidan kautta haastamaan ja lähetä rautaa viimeistely. Mikä on minut vähän yllättänyt, niin Sarcevic Rossissa nyt puolustamassa. No joo, tietysti sitä samaa nähtiin tuossa Vilpas-sarjassa, että se Pojan puolustaa vastustajan takapelaajaa ja samalla näyttää jatkavan Korihaid. Vaxlaksin kolmosella ero 3.
Vaxlax lähellä riistoa. Jacksonilta pallo ei kuitenkaan kädestä haihdu. Jacksonin kolmonen ja se on nopea kuitti toisessa päässä. Taululla 11-5. On Jalen Jacksonin kuljetusta 3 pisteen heitto. Niitä on nähty aika paljon tällä kaudella aikaisempina vuosina. Et siinä jäi, Aalto pystyi hyvin kääntämään tuota palloskriiniä ja Jackson sai sen riittävän edun itselleen luotua ja hän on äärettömän hyvä noissa tilanteissa. Liidun koittaa vapautua. Tahvanainen kestää hyvin kyydissä ja ei tulosta vieläkään. Tuntuu, että vähän paremmille paikoille jatkuvasti Corey Hight pääsee Seagalsiin verraten. Joo, ei ole Seagulls kauheasti päässyt hyville korintekopaikoille, että joutuu aika paljon tyytymään noihin haastettuihin hyppyheittoihin. Champion saa siinä vähän vauhtia alleen ja haastaa Jalen Henryä. Henrylle siitä ensimmäinen virhe. Siinä aika tyypillinen, noita on Corey Hight'ta nähty paljon tässä kevään aikana, että Champion tuo palloa ylös ja lähtee hyökkäämään tuolta kaarelta tai kuljettaa sieltä low post asemaan. Et jälleen osoitus siitä, että kun hän pääsee tuohon korin lähelle, niin hän on todella taitava viimeistelijä siitä hankkimaan joko virheitä tai tekemään itse suoria koria. Niin molemmilta vaihtoja kentälle Osku Heinonen ja Chrysostom Chukwuma Seagalsilta. Mikael Laihonen puolestaan Corey Hight'lta. Ero 8 pistettä, kun 4,5 minuuttia peliä takana päin. Aaron Ross. Heinonen koittaa vapautua, toinen kymppi jahtaa, eli Ville Tahvanainen. Palloa työnnetään Henrylle, jolla Laihonen vastassa. Ross tekee omaa leikkausta, Champion valmiinen tuplaamaan. Henry hyökkää. Ei tulosta ja levypallo Laihoselle. Aika määrätietoisesti lähdettiin heti hyökkäämään Laihosta vastaan, kun hän tuli tuohon Aallon tilalle, mutta siinä näki myös hyvin sen, että Champion myös samalla lailla niin kuin Rougeau niin auttaa hyvin paljon noissa tilanteissa. Niin tuossa äskeisessä Champion tuli ottaa tilaa pois ja tavallaan jätti Renen vapaaksi tuonne 3 pisteen kaarelle. Ja se taas vaikeutti sitten Henryn pelaamista tuolta low post. Siinä Mikael Laihonen liikkuvaa screeniä tekee ja siitä vihelletään hänelle virhe. 2 virheellä nyt Corey Hight. Ross. Vähän matchupit sekaisin. Rougeaulle aukeaa kolmonen. Se kuitenkin osuu eturautaan. Levypallo Tahvanaiselle. Siellä ilmeisesti vähän kommunikaatio pätkii, vai olikohan ihan tietoinen tupla. Mistäpä näitä tietää. Korja kohti Aaltonen saa vielä osuman, mutta pallo ei tartu sinne sormenpäihin ja Seagulls selviää. Joo, siinä äskeisessä tilanteessa näki, että Ross Rougeau palloskriini, mitä Seagulls paljon pelaa, niin Bojan lähti ottamaan sitä pois tavallaan, ettei antanut Rossi käyttää sitä palloskriiniä ja sitten jätki Renen vähän vapaaksi tuonne kaarelle hetkellisesti, mutta ei pystynyt sitä rankaseen kaarella. Jalen Henry hyvässä paikassa ja suoraan kopista pääsee heittämään, mutta ei tule tulosta. Reniemi kentälle, Carol Ross vaihto penkille. 5,5 minuuttia takana Seagullsin sarakkeessa, vasta 5 pistettä. Toki koripallossa pelataan se 40 minuuttia, ehkä se vierasjoukkueellakin kone jossain kohtaa lähtee käymään. Palloa työnnetään jälleen sisään, jos Champion vastaa Rougeau. Rougeau tekee loistavaa työtä, vielä löytyy syöttöpaikka sieltä Kainalon alta. Laihosen kolmonen takarautaan, pitkä levypallo, sen poimii Jalen Jackson. Laihonen uudestaan jakaa palloa Jacksonille. Laihonen hakee asemaa sisällä Chukwumaa vastaan. Laihonen vetää tuolin alta, Chukwuma tonttiin ja pallo koriin. Chukwuma tekee siinä sen, minkä voi, kun Laihonen pääsee hyvään asemaan. Ja siinä kun Laihonen ikään kuin pujahtaa sieltä alta, niin Chukwuma tontissa ja vapaa mies donkissa korin alla. Joo, siinä Seagulls lähti vaihtamaan palloskriiniä ja sen jälkeen Laihonen sai hyvin hankittua tuon aseman ja oli niin sanotusti vahvempi tuossa korin alla ja pääsi nostamaan helposti 2 pistettä. Ihan kivan näköinen tuo tilan käyttö muutenkin hyökkäyksessä. Siinä ei kukaan lähde mitään leikkauksia tekemään, kun nähdään, että nyt on mismatch korin alla, että annetaan Laihosen vähän aikaan tehdä hommia ja ottaa se omansa sieltä pois. Joo, se on äärettömän tärkeää siinä vaiheessa, jos on tämmöinen pituusylivoima korin alla, että sitten tavallaan muut pelaajat pysyy siellä leveydessä eikä lähde sinne leikkailemaan ja tuomaan omia puolustajiaan, että sitten se avaa just ton sauman tuolle isolle pelaajalle saada se pallo tuohon törmäyskaarelle metrin päähän korista ja siinä sitten se etu pystytään käyttämään. Ensimmäinen aikalisä tässä meneillä ja sen ottaa Timo Saukkola ja Helsinki Seagulls. Jos olisit Timo Saukkola nyt ja saisit yhden asian korjata taikaiskusta, niin mikä se olisi Seagullsin pelaamisessa? No Seagullsin pitäisi pystyä nyt pääsee tuossa hyökkäyksessä vähän lähemmäs koria, että heillä joutuu tyytymään niin kuin sanottu noihin 3 pisteen heittoihin, niin nyt pitäisi pystyä sitten vaikka palloskriinien kautta saamaan entistä enemmän sitä uhkaa siihen korin tuonne 3 sekunnin alueelle.
Siellä ensimmäistä kertaa Jamir Harris tänään kentällä Korihaiden puolelta. Niemi kulmaan Heinoselle ja Osko Heinosen kädestä tämä yli hyvin. Harris siinä lähestyy kulmasta vaanivaa, vaarallista heittäjää. No siinä Ville Tahvanainen luki aika hyvin tuon tilanteen, että siinä näytti jo, että Rei Niemi pääsee siitä palloskriinistä korille, mutta sitten hän juoksi tuolta kulmasta eteen ja Harris luki tilanteen myös hyvin ja hän pääsi siihen syöttöön väliin vielä. Justus Kilpinen Seagalsilta sisään isoa päätä pelaamaan. Henry vaihto penkille. Kilpisellä vastuu aika vähissä noissa kahdessa ensimmäisessä sarjassa. Champion jälleen päästetään tyhjällä laidalla hommiin ja hän pääsee pyörähtämällä ohi René Rougeaun ja nostaa pallokoriin. Siinä taas tyypillistä Korihaita. Champion saa pallon ja Jackson tuleekin tekemään Championille pienenä pelaajana tuon palloskriinin ja siitä sen ansiosta Champion pääsee taas tuohon korin läheisyyteen, missä hän on äärettömän hankala puolustettava. Chukwuma koittaa työntää palloa sisään, mutta Champion katkoo. Jacksonia puolustaa siinä Kilpinen ja fiksu aikainen virhe. Siinä ihan tietoisesti mielestäni Justus tämän ottaa. Ja siellä kun René Rougeau vähän myöhässä alas tulee, niin ei anneta nopeaa hyökkäystä mennä. Tämä vasta toinen Seagulls-joukkueen virhe. Jackson, Laihonen, Tahvanainen, Harris ja Champion viisikossa. Joni Herrala kohta tulossa Korihailta sisään. Sisään jälleen palloa, josta Chukwuma puolustaa ja Laihonen skoraa. No, täsmälleen samanlainen tilanne kuin se aikaisempi, että siellä vaihdetaan ja Laihonen saa sen aseman tonne korin alle ja sitten hänet löydetään sieltä. Pallo Niemellä. Vastasta raskaampi jalkainen Laihonen. Vierestä otetaan Justus Kilpinen mukaan ja tämä kolmonen kuppiin. No, tässä on nyt hauska. Seagulls on tainnut tehdä 2 onnistuttu 3 pisteen heittoja. Toinen on Justus Kilpinen ja toinen Ricky Vaxlaksi. Nämä on nyt tämmöisiä heittoja periaatteessa, mitä Korihait heille antaa. Tuossa äskeisessäkin tilanteessa, kun Niemi lähti tuolta kaarelta pelaamaan, niin Champion auttoi tosi paljon tuossa tilanteessa, joka jätti sitten Justuksen vapaaksi siihen 3 pisteen heittoon. Jossain vaiheessa puhutaan jaloista ja heittämisestä, mutta ei mennä siihen. Vielä Joni Herrala tosiaan kentäpuolelle, Laihonen ja Tahvanainen vaihtoo, ja sehän meinaa sitä, että Mikael vaihtuu Mikaeliin, eli Aalto sentteriksi painimaan Kilpisen kanssa. Jalen Jackson. Aalto screenaa, selkeästi lippaa koria kohti. Jackson omasta kuljetuksesta. Tätä on nähty ja taas nähdään. No kyllä, juuri niin kuin aikaisemmin sanottu, niin Jackson pääsee taas tuosta palloskriinistä. Saa sen verran tilaa, että pystyy luomaan tuosta kuljetuksesta heittonsa ja tyypillinen lopputulos. Niemi pääsee puolittain ohi Aallon, mutta viimeistely menee vähän pitkäksi. Champion. Hän vastaa Rougeau. Pallo jakoon. Joni Herrala. Ja taas osuu kolmonen Korihailla 25-8 taululla. Se taitaa olla 3 onnistunutta kolkkia 4 tällä hetkellä Korihaiden saldo. Vai onko jo 4-5? Herrala laittaa painetta, juoksee siinä kantapäille Osku Heinosta. On vasta ensimmäinen Herralalle ja 3. Korihaille, joten hätäkö tässä. Sitten vaihdellaan vähän reilummin Seagullsin puolelta sieltä Ross, Henry ja Keelin kentälle. Vain Koraki ensimmäistä kertaa tänään kentälle ja Champion ensimmäiselle huilille. Korihait on saamassa taas sitä samanlaista hurmioa päälle täällä kotona, mitä he aika usein on saanut. Esimerkiksi tuossa Vilpas-sarjassa oli usein nähtävissä se, että he saa tähän alkuun onnistumisia, niin sitten he pelaa niin tämmöisessä periaatteessa niin flow-tilassa ja he on hyvin aktiivisia puolustuksessa, niin kuin tässäkin nähdään. Seagullsilla on vaikeaa saada niin kunnolla luotua mitään. Ja sitten hyökkäyksestä he löytää noita vapaita heittopaikkoja. Hyvin levypallotilanteessa Henry häntä rikkoo mielestäni siinä. Taitaa olla Herrala. Niin kotisaldoa kun Korihailta katsoo, niin viimeisin tappio on niinkin kaukaa kuin 31. päivä tammikuuta Vilpasta vastaan. Sen jälkeen jos esimerkiksi pudotuspelikoripalloa pelaat kotisalissa 5 matsia ja et häviä ensimmäistäkään, niin kyllähän se antaa jonkinlaista signaalia. 2 paparia Jalen Henry. Ja on tässä, jos miettii sitä kotietua, niin kyllä täällä Winterissä eletään ihan täysillä mukana, vaikka tiistaina tappion karvas kalkki olikin osana Salohallissa. Joo, kyllä. Niin kuin tuossa ennen peliä vähän sivusinkin, niin kuin sanottu, niin kyllähän tämä mitali, mikä oli kuitenkin se Korihaiden iso tavoite tähän kauteen, kun lähdettiin, niin kyllä se on se, mikä täällä paikalla olevat ihmiset todella haluaa. Ja kyllä se näkee tuosta joukkueestakin, että he on kuitenkin tullut pelaamaan siitä mitallista, vaikka niin kuin sanottu tiistaina tuli iso pettymys, niin siitä huolimatta on pystytty kasaamaan itsensä ja vielä kerran tällä joukkueella pelataan panoksellisen
Hieno risto Henryltä Jacksonia vastaan. Vaxlakskin mukana, mutta Jalen Henry hoitaa homman itse. Seagulls 11. Niin rautaa kaulaan oli Korihailla tuo slogan, jolla eteenpäin on menty. Ja tänään siihen on mahdollisuus, mutta vastus ei ole sieltä helpoimmasta päästä. Harris, oma ratkaisu. Tilaa on, mutta heitto eturautaan. Levypallo Keeling. Palloa sisään. Henry vastaan Harris. Lattian kautta Rossille. Hieno syöttö ja Ross viimeistelee. Näytti vähän siltä, että Henry sai tuossa nopeassa hyökkäyksessä tuon pallon tuonne korin alle Harrisia vastaan. Harris koitti rikkoa siinä, kun huomasi, että nyt on isompi pelaaja vastassa, mutta ei onnistunut rikkomaan. Ja Henry löysi vapaan pelaajan. Kellossa 12. Sisällä Aalto vastaan Henry. Pora päälle. Hyvä tupla tulee Keelingiltä, tämä Ross vuo pallon. Käsistä nyt on Seagulls muutaman hienon riiston ottanut. Osku Heinonen, siirtymä kolmonen. Se menee reilusti pitkäksi. Jalen Jackson rauhoittaa peliä. Heittokellon ero on noin 5 sekuntia. Seagullsilla on 2 virhettä käyttää, eli kelloa saavat katki jos haluavat. Kentällä ei taida Jalen Henryllä 1 virhe, ei muilla. Heittokellossa 8. Harris vastaan Ross. Aalto asettaa screeniä. Ja tässä kohtaa Ross rikkoo. Kello jää vielä 8 sekuntia ja Seagullsilla edelleen tosiaan 1 virhe on käyttää. Coach Ivan Ivanovic suhtautuu tähän pallonhallintaan vakavuudella ja haluaa tässä kohtaa käyttää aikalisän. Joo, siinä Ross oli vähän pääsemässä tuosta palloskriinistä taas pelaajan eteen, mutta sitten oli kuitenkin häviämässä sitä tilannetta. Niin, kyllähän se vähän siitä kertoo, että ihan sellaista orgaanista pisteiden tekoa ei niinkään siellä ollut. Esimerkiksi René Rougeau toistaiseksi 0 kerhossa ja 2 pelitilanne heittoa vain. Hänen käyttöasteensa varmaan jossain kohtaa kasvaa vähän. Ross, Vaxlaks, Rougeau, Henry ja Keeling viisikossa. Sisään palloon työnnetään Rougeau. Pallo koriin ja virhe kaupan päälle. No niin, sehän tuli kuin tilauksesta. Joo, nyt pääsi René tuohon, että siinä Korihat lähti vaihtamaan palloskriiniä ja sitten koitti vielä tavallaan niin kuin kolmois vaihtaa sitä, että saa Aallon tuolta Henrystä isosta pelaajasta tuohon Reneeseen low postiin, mutta Aalto oli pikkasen myöhässä siinä ja René pääsi saamaan heiton ilman. Vapari ei onnistu, ero 12. Herralla champion Jackson, eipä se ole Jackson vaan Harris tietysti. Sekä Aalto että Koraki viisikossa, eli Jalen Jackson päivän ensimmäiselle huilille jää tauon jälkeen. Herralla osui tästä äsken. Tällä kertaa menee pitkäksi. Levypallo Rougeau. No siinä taas vähän nähtiin tätä valintaa Seagullsilta, että tuli palloskriinin tilalle, Kährän Ross puolusti Joni Herralla. Hän tuli aika rankasti auttamaan tuossa tilanteessa ja tavallaan jätti Herralla vapaaksi, vaikka hän siitä osuikin aikaisemmin. Champion. Äsken siellä epäonnistui Christian Keeling omassa kolmosessaan. Tilanteessa virhe, Seagulls numero. Rougeaulle ensimmäinen virhe. Pistää siellä Herralla istumaan. Samanlainen tilanne, mistä puhuttiin tuossa ekan kympin aikana, mitä Korihat paljon pelaa. Että pallo championilla ja pienempi pelaaja Herralla tulee tekemään palloskriiniä. Ja nyt René koitti tulla siitä screenistä läpi ja siinä samalla paiskasi Herralla maahan ja sai siitä virhe. Jamir Harris. Keeling jahtaa. Pitkältä matkalta kakkoseen ei tulosta. Keeling hoitaa levypallon keltapaidoille. Seagulls tosiaan sai nuo vieraspeliä, uudet vieraspeliasut siihen kutospeliin Joensuuhun. Sisällä Henry. Ja pistää pallon koriin vahvasti championia vastaan. Jalen Henry on tässä kevään edetessä petrannut tuota viimeistelyä sisältä. Ja taas osuu. Taas osuu samanlainen tilanne, mitä oli Mikael Laihosella tuolla ensimmäisellä kympillä. Et nyt toki ei ehkä ollut niinku sellaista pituusylivoimaa, mutta Henry sai kuitenkin aseman tuohon korin lähelle. Ja se on äärettömän hankala puolustajalle, jos hyökkääjä saa pallon siihen alle metriin, niin siinä on ei ole kauheasti mitään tehtävissä. Ja kyllähän niin Jalen Henry on sellainen pelaaja, mikä täytyy myös mainita tuosta Seagulls joukkueesta. Että kun hän tuli tuohon joukkueeseen, niin selvästi kääntyi se Seagullsin vire siinä runkosarjan aikana. Et toki sitten jatkosarjassa oli loukkaantumisia, mutta nyt taas kevään peleissä niin on pystynyt nostamaan tasoa ja hänkin erittäin iso palanen siihen, että minkä takia Seagulls oli voiton päässä finaaleissa. Kyllä. Aalto. Pallo ei tartu mukaan. Henry juurikin toiseen suuntaan. Keeling heikolla laidalla Vaxlaks vapaana. Yksi osuma tänään jo on. Vielä ei nähdä toista, mutta Henry hoitaa levypallon. Sen jälkeen se päätyy kuitenkin Harrisille. Korihat joutuu rauhoittamaan. Hyvin siinä Keeling ottaa nopean pois. Ja tämän haistaa Carol Ross. Minä tavoitellaan Aaltoa maalatulta alueelta. Ross. Keeling auki. Hän on loistava 3 pisteen heittäjä, mutta hyvin lähestyy Harris. Lopulta haastettu hyppyheitto lopputulemana ja ei onnistumista tästä.
No siinä Harris lähestyi hyvin ja otti tuon 3 pisteen heiton pois, minkä johdosta tietysti Keeling pääsi ajamaan, mutta sitten sieltä tuli seuraava apu jo heti Champion, et ei päässyt kuitenkaan korille siitä tilanteesta. Jälleen Seagulls katkoo syöttöä, kun sieltä Herralaa leikkauksesta tavoitellaan. Tuntuu, että Seagulls saanut juonesta kiinni vähän tuon ensimmäisen heikon kympin jälkeen. Rougeau. Ei. Ross käy siellä tippaamassa levypalloa, mutta ei lopulta onnistu, vaan sieltä tulee sentin pari pidempi mies lopulta ja Aalto nappaa levypallon. Sen jälkeen Ross rikkoo Aaltoa. Rossille toinen henkilökohtainen virhe. Reniemi sisään, Ross vaihtoon. Herrala ja Harris puolestaan tekevät tilaa Sarsevicille ja Tahvanaiselle. Nyt oli pelikuva vähän kääntynyt, niin kuin sanottu, että Seagulls on saanut nyt muutaman stopin puolustuspäässä, että he on saanut niin korihaita pakotettua menetyksiä ja vastaavasti korihaita ehkä ottanut vähän hölmöjäkin ratkaisuja, niin silloin hyvin tyypillistä korihaita, että siinä vaiheessa niin, joukkueen kapteeni Bojan Sarcevic tuodaan takaisin kentälle. Champion. Oi miten pikkuiset öljyiset lannen liikkeet ja siinä Rougeau meinaa jäädä, mutta hyvin Seagulls lopulta kestää. Niemi. Henry kaarella vapaana. Ja Henry osuu. Eroka menee entisestään. Sitä on enää 6 pistettä. Molemmilla joukkueilla yhdet aikalliset siis käytettynä. Tämä toinen kymppi alkanut Seagullsin 0-8 ranilla. Henry nappaa tästä virheen Aaltoa vastaan. Se on siellä Henryn toinen. Nyt siellä Ross ja Henry kahdella sekä korihaista Herralla kahdella virheellä. Joo, noita tilanteita tulee jonkun verran myös, että Mikael Aalto saa pallon tuonne 3 kaarelle ja hän lähtee tosta ajamaan korille. Ja ei ole ensimmäinen kerta tällä kaudella, kun se vähän yllättää vastustajan puolustaja. Tässä tapauksessa Jalen Henryä joutuu rikkomaan siitä, että Aalto on kuitenkin isoksi pelaajaksi aika nopea tossa, kun hän lähtee ja pistää sen pallon maahan. Monesti yllättää vastustajan puolustaja. Sen jälkeen Tahvanainen hommissa, Tahvanainen viivalla. Keeling rikkonut pelaaja. Tilanteessa virhe, Seagulls numero 55, Christian Keeling, hänen ensimmäinen virhe. Tosiaan tässä 3 minuuttia menty jo toista kymppiä eikä vieläkään ensimmäistäkään korihait pistettä nähtynä. Rakin vaihto penkille, Jalen Jackson takaisin sisään. Tahvanaisen ensimmäinen osu. Päivän paras pistemies toistaiseksi Jalen Henry 9, korihaiden ykkönen Frank Champion 8 pisteellä. Jackson tosiaan parhaiten tulitukea antanut niillä 2 pisteen osumallaan. Ero 8. Niemi, Rougeau, Henry, Keeling ja Chukwuma Seagulls viisikko. Bojan laittaa kovaa painetta palloon. Sen jälkeen Champion, Bojan toisessa aallossaan Champion ja sitten mennään. Riistosta 2 pinnaa ja jälleen on Winteri herätetty. Seagulls merkeissä mentiin 3 minuuttia, mutta 4 perättäistä pistettä nyt korihaille. Ja Keeling katkaisee tämän välittömästi, mutta sitten mennään toisessa päässä. Aalto 2 pistettä. Nyt on vauhtia kuin tennispelissä. Nyt on vauhtia näitä, just tällainen tilanne, mitä korihait ihan paljon tekee. Että vastustaja tekee koriin, niin saman tien lähtee iso pelaaja juoksemaan toiseen päähän. Sieltä avataan niin kuin nopeasti, jonka johdosta sitä Aalto pääsi nostamaan leijä. Oi, tunneli Jacksonilta. Champion Donkissa, terve! On härski Saukkola, pakko ottaa aikalisä tuon tunnelin jälkeen. Jalen Jackson, ensin Bojanilta riisto, Jackson sieltä. Champion mukana ja tässä vaiheessa jo tietää, että nyt on karkkia tarjolla. Niin se kääntyy. Niin se kääntyy nyt siinä Kährön Ross kahdella virheellä vaihdossa. Reniemi tuli tuohon takakentälle johtamaan Seagulls hyökkäystä ja vastaavasti korihait laittoi kentälle aloitusviisikkoa, niin sitten löytyi taas se sama intensiteetti ja siellä niinku Bojan Sarcevic haki riistoja, että hän on niinku, ei ehkä se nopein pelaaja enää, mutta kuitenkin sama juttu mitä näillä puhuttiin René Rougeausta, että äärettömän fiksu pelaaja, lukee noita tilanteita hyvin ja tuo korihaiden puolustaminen on kuitenkin tollassa, että siellä esimerkiksi niinku Jackson Sarcevic paljon hakee noita riistoja, lukee tuota tilannetta, että se on vähän vaikea niinku ennalta arvioida missä niitä vapaita tiloja on, että saattaa jättää omaa pelaajansa vapaaksi, auttaa vähän, niin kuin, välillä voi näyttää, että he auttaa vähän villistikin, mutta kuitenkin he osaa lukea sitä peliä hyvin ja sitten hakee noita riistoja.
Niin, kun niitä päätöksentekotilanteita on uran aikana tullut. Paljonhan siellä nyt herroilla pelejä mahtaa olla. Bojanilla taisi olla yli 700 pelkkää korisliigaa. Reneellä 40 ikävuoteen ehtinyt aika paljon kertyä, niin siinä jonkunlainen haju jo on. Jos tätä tekisi oma junnu 18V, niin ehkä ihan samanlaista luottoa ei myöskään coachilla olisi. Ei, se on juuri näin, että siinä on sellaisia asioita ehkä, että ei näitä harjoitella välttämättä, totta kai harjoitellaan, mutta ei niin paljon, että siinä on sitä pelin lukemista just, ja nyt nähdään Seagalsilta, että hyökkääminen meni hankalaksi, Cameron Ross tuodaan heti takaisin kenttään. Seagulls laittaa, jos ei nyt ihan ykkösiä ylle, niin ainakin Ross Rougeau duon siihen. Heinoselle pelataan tämä peli. Ja Osku Heinonen pistää kolmosen säkkiin. Tätä on Seagullsista ollut ihana katsoa tässä kevään mittaan. Aina kun näyttää synkälle, niin sitten keksitään se keino, mistä tehdään se yksi yksittäinen kori. Ja Winteri hiljenee. Niin kuin sanottu, joukkue on osoittanut tosi paljon venymiskykyään tänä kevään. Champion Jackson, kolmonen. Nähtävästi hänkin voi heittää tänään ohi tämä ja Eetu Rautaan. Ross, Vaxlaks, Chukwuma, Heinonen ja Rougeau viisikossa. Ja nyt se on Chukwuman vuoro puolestaan uittaa kolmonen kuppiin. Ero kaventuu 5 pisteeseen. Ja Chukwuma teki tollasen asian, mitä aina valmentajana korostaa, että kun saadaan riisto, päästään juoksemaan, niin juostaan kulmaan asti. Ja nythän oli tuolla kulmassa, mikä loi tilaa kentälle. Ja sitten tietysti Cameron Rossilla on äärettömän hyvä niin kuin tavallaan pelinäkemys, niin löytää sieltä vapaan pelaajan. Ja Cameron Rossilla, kun se syöttö ei mene siihen, että okei, en voi enää itse tehdä mitään, nyt voin syöttää, vaan se syöttö annetaan silloin, kun se äijä on auki. Kyllä, kyllä. Frank Champion puolestaan tietää jotain koria kohti hyökkäämisestä ja antaa siitä pienen oppitunnin koko koris Suomelle. Ross voittaa oman miehen kaarella Tahvanaiselle ja vierestä katsoja roolia, ero jälleen 5. Se pojan yritti taas vähän saada sitä samaa, että tavallaan ei anna Rossin käyttää tuota palloskriiniä, mutta sitten pieni kommunikaatio katkaisi ja Rossi pääsi siitä hyökkäämään suoraan korille. Jalen Jackson. Champion vuorostaan screeniä asettelemassa. Laihonen kaaren nupissa. Katselee sisään, jossa Champion Chukwuma duo painimassa kellossa 4. Champion. Rougeau käsineen välissä. Ja fiksu virhe Korihailta, siinä puoli nopea tulossa Seagullsille. Tämä on vasta 3. Korihai-virhe ja taitaa olla ihan ensimmäinen. Ei kyllä se toinen on Championille. Champion herralla 2 virheen miehiä, Henry ja Ross Seagullsista. No siinä Seagulls taas vaihtoi palloskriini. Sen jälkeen Korihai työkkäsi fiksusti Championille pallon tonne low postiin, mutta jälleen kerran nähtiin Rene Rougeau auttaa noissa tilanteissa tosi paljon. Tuossa hän jätti niin käytännössä täysin Laihosen vapaaksi ja oli valmiina auttamaan siinä tilanteessa. Mainittu Laihonen toisessa päässä nappaa riiston, Eurosteppaa ohi Heinosen. Ja merkataanko Mikaelille syöttö, kun Tahvanainen sen käy siitä? Eikö ollut levyn kautta syöttö? Kyllä, sieltä se näytti tänne. Ross tuo palloa ylös. Laihonen, Sarcevic, Jackson, Champion ja Tahvanainen tosiaan viisikossa Korihailla. Hieno, nopea passi Vaxlaksilta. Tästä kiittää Chrysostom Chukwuma, joka nostaa muuten omaa osakettaan näillä muutamilla kolmosilla tässä aika raljusti ja koko Seagullsin osaketta. Ero enää 4. Laihonen, lääniä on. Täsmälleen sama tilanne taas täällä päässä, että Korihai näyttää palloskriini, Rene auttaa tonne sisälle, joka jättää Laihosen vapaaksi, ettei vaan saatu levypalloa siitä tilanteesta. Ja se levypallon jälkeen, kun Seagulls antaa tilaa Laihoselle, niin Laihonen tuumaa, että laitetaankin lattian kautta palloa sisään Championille, joka hoitaa homman maaliin. Heinosella pysyy pallo hallussa. Siellä Laihosen puikoista mies lävitse, mutta Rougeau ei saa hommia valmiiksi. Pallo päätyy Rossille. Sen jälkeen Tahvanainen nyt on, kun kattelisi flipperiä tai jotain, kun kauhean paljon tapahtuu. Pallo jää kuitenkin Korihaille, kun 3 minuuttia ensimmäistä puolikasta jäljellä. Sisällä Laihonen työntää siitä Heinosen syrjää ja nostaa pallon koriin. Hienosti hyökkää jälleen Korihait. Hienosti pelattu tilanne, jossa Seagulls vaihtaa tuota tilannetta. Taas kerran Laihonen tekee hyvää työtä ja saa sen aseman tuohon korin alle. Hän on nyt pelannut tänään ehdottomasti niin positiivisesti. Että on tullut paljon onnistumisia, on pystynyt rankaisemaan kun Seagulls on halunnut vaihtaa noita palloskriinejä hänen kanssaan. Chukwumaa rikotaan aikaisessa vaiheessa, joten viivalle ei mennä. Timo Saukkola reagoi siihen, että Mikael Laihonen mellastaa. Sieltä otetaan nimittäin Jalen Henry kentälle sisään. No, samalla reagoi saman tien myös kotijoukkue, että sitten tuodaan Aalto takaisin kentälle, kun Henry tulee kentälle Seagulls. Heinonen ja Rougeau vaihtoon, kuten myös Laihonen, eli kentälle siellä. Hetkinen, tulikohan sen... Oliko Keeling ja Henry, jota sieltä tuli? Taisi olla. No joo. Ross. 5 sekuntia kellossa. Chukwuma. Hyvä pallonpaine Championilta. Chukwu saa jonkunlaisen heiton ilman. Se osuu rautaan. Kello uusitaan, mutta kun levypallon hoitaa Aalto, niin siitä ei kummallisia jää kerrottavaksi. Hyvin puolustaa Champion tuossa tuon tilanteen, että hänelläkin kuitenkin 2 virhettä alle ja silti menee hyvin aktiivisesti tuohon lähelle ja pakottaa Chukwuman vaikeeseen heittoon.
Sitten laitetaan faksi sinne Championin toimistolle, laitetaan mies hommiin. Champion päätyy tällä kertaa syöttöön ja Aalto nostaa pallon kuppiin. Ero 10 pistettä, taitaa olla 6-0 rani meneillään. Ross haluaa sen katkoa. Pelaa vielä kulmaan. Chukwuma, Vaxlax aivan auki. Levypallosta pääsee rankomaan Christian Keeling. Siinä nähtiin Vaxlax laitoi pallon ja siinä tavallaan Mikael Aalto puolusti sen jälkeen Jalen Henryä. Ja hänellä oli tämmönen valintatilanteen, että meneekö hän Vaxlaxiin vai ei. Ja hän jätti sen menemättä ja pysyi Henryssä, mutta sitten taas ja hyvin tuli sieltä Christian Keeling levypalloon ja pystyi nostamaan 2 pistettä. Keeling jälleen pahan teossa, nappaa siitä riiston, hyökkää Tahvanaista vastaan, mutta ei onnistu viimeistelyssään. Katselee vähän sinne Penttilän suuntaan, että olisiko siinä voinut joku vihellys olla, mutta ei ole. 1,5 minuuttia vähän vajaa jäljellä. Molemmilla virheet täynnä. Yksi aikallisen vielä Korihalla käyttää Champion sisään, jossa Aalto työntänyt Henryn korin alle. Henry 3. henkilökohtainen virhe. Ja Aalto vapari viivalle. Tämä on iso virhe tähän kohtaan. Joo, ehdottomasti. Nyt on päässyt Korihait pari kertaa hyökkäämään ja jälleen kerran Championin 1 vastaan 1 tilanteiden kautta. Ja nyt siinä Aalto lukee hyvin tilannetta, että hänellä on mahdollisuus voittaa toi niinku tavallaan hyvä asema taas kerran tuohon korin läheisyyteen. Ja Champion löytää hyvin Aallon siitä. Ja Henrylle tosiaan 3. virhe, niin se on ehdottomasti iso juttu tämän ottelun kannalta. Mutta mitä tekee tässä kokenut joukkue? Seagulls siellä kuvien ulkopuolella laittoi jälleen oman kokouksen viisikon toimesta. Kentällä pystyy ja kävi vähän lävitse. Oletan, että sitä, että miten näissä lähdetään jatkossa puolustamaan, kun nyt Henry otetaan vaihtoon ja René Rougeau tulee vitospaikkaa miehittämään. Joo, ja Seagullsilla näkee aika usein että kun tulee joku pelikatko, on se sitten vapaa heitot, on se ennen aika lisää tai tulee joku virhevihellys, niin aika usein René huutaa joukkoon kokoon ja muutama nopea sana siinä ja keskittyminen taas seuraavaan pallonhallintaan. Et siinä näkyy just tätä kokeneiden pelaajien merkitystä, että tavallaan he pystyy niinku tiukassa paikassakin ohjeistamaan sitä joukkuetta ja pitää sen, että hei, pidetään paketti kasassa ja seuraava tilanne. Aaron Ross laitetaan ahtaalle, mutta ei riittävän ahteelle. Siinä on Aalto ja Bojan tiellä, mutta valmista ei tule. Ja tässä vaiheessa taitaa tulla aika lisä, oletan kyllä vain siellä. Korin jälkeen Korihait haluaa käyttää tuon jäljellä olevan aika lisänsä. Otetaan tuohon kiinni, siinä tosiaan René Rougeau. Usein se koolle kutsuja näissä kokouksissa. Ota vähän omalta coachausuralta sellaisia, oliko esimerkiksi Jeremiah Woodhan usein mielletään jollain tapaa johtavaksi mieheksi ja kaikin puolin aikamoiseksi roolimalliksi, mutta oliko hän sitä kentän puolella tai tuleeko muuten omista coachattavista näitä mieleen? No kyllä tietysti on muutamia sellaisia pelaajia, niin kuin esimerkiksi Jeremiah Wood ollut, että eihän se tarvi aina olla se joukkueen paras pelaaja, ketä johtaa, mutta se voi olla myös se joukkueen kokenein pelaaja. Että tavallaan se on kuitenkin äärettömän iso merkitys, että sulla on joukkueessa semmoinen pelaaja tai pelaajat, ketä pystyy johtamaan sitä vähän niin kuin sisältä päin. Että totta kai valmentaja johtaa sitä toimintaa ja vastaa isosta kuvasta, mutta tavallaan se joukkue pitää pystyä myös johtamaan itseään sieltä sisältäpäin. Ja sitten niin jos näitä joukkueita ajatellaan, niin onhan siinä niin Bojan Sarcevic, René Rougeau on sellaiset pelaajat, ketä on kuitenkin niin kuin sanottu, niin he on nähnyt aika paljon tässä lajissa. Ja se on äärettömän tärkeää, varsinkin kun joukkueella voi olla kokemattomampia ulkomaalaispelaajia tai vaikka suomalaispelaajia. Mitä siinä coachi ajattelee, kun joukot puhuu omiaan? Onko siinä vaan se, että eiköhän nuo tiedä, mitä ne tekee, vai tuleeko siinä sellainen, että haluat seuraavalla katsolla kysyä, että mitä sanoitte tai mitä sovitte? No monesti saattaa tulla sitä, että kysyy, että mitä kävitte läpi, mutta joskus jos tietää, että nyt ei kannata puuttua, niin sitten tavallaan antaa asian olla, kun tietää, että ohjeistus oli kuitenkin hyvä. Hieno hyökkäys Jalen Jacksonilta. Hän siinä omaa vartaloaan käyttää suojatessaan Rougeau'n torjunnalta ja nostaa pallon korin. 40 sekuntia puoliaikaa jäljellä. René Rougeau. Aalto kimpussa ja ahdasta on. Osuu Aallon käteen, näyttää välittömästi Karoliina Andersson ja Seagulls pallolla jatkuu. Päätelen siitä, että Aalto ei asiaan protestoi, niin ihan oikein meni. Joo, siinä hyvin laittoi Aalto painetta palloa ja René ei pystynyt tavallaan ihan helposti saamaan sitä syöttöä vapaalle pelaajalle. Keeling, Vaxlax, Ross, Rougeau ja Chukwuma viisikosta. Korihalta Jackson, Sarcevic, Champion, Aalto ja Tahvanainen. Pelikellossa 33 sekuntia, heittokellossa nyt 10. Aaron Ross, virheet molemmilla täynnä. Keeling, Rougeau, 3. Eturautaan levypallo Aalto. Aalto lähtee itse kuljettamaan. Rougeau sen verran häiritsee, että siitä ei Aalton vauhtia alleen saa kerättyä. Pallo Jalen Jacksonin kädessä. Chukwuma pallollisessa.
Tahvanainen, vähän tulee nilkoille syöttö. 6 sekuntia, Aalto skriinaa, Tahvanainen, oma ratkaisu. Takaa rautaan, Rougeau levypalloon. Ja näin kätellään ensimmäinen puoli aika. Corey Hight tekee vakuuttavat 49 pistettä, Seagulls jää 10 pisteen päähän. Täällä, että on ollut tässä jo mukana silloinkin, kun Corey Hight ei ollut täällä päässä sarjataulukkoa, niin kyllä se on niin kuin myös hatunnostoarvoinen suoritus ihan koko seuralla. Kyllä. Corey Hightsta lisää myöhemmin, jos tyhjää aikaa tulee, mutta nyt annetaan pelin puhua. Pallo Corey Hightlla ja Jalen Jacksonin kädessä. Aalto, Keeling vastassa. Sen jälkeen René Rougeau Aaltoa puolustamaan, pallollinen laita tyhjäksi, annetaan Mikaelin pelata 1 vastaan 1 ja se on ihan oikea valinta. No jälleen kerran mitä Saukkola puhui tuossa puolen haastelussa, että Corey Hight pääsee tuolta 3 sekunnin alueelta tekemään hyvillä prosenteilla pisteitä ja jälleen kerran toinen puoli alkaa samalla lailla. Vastausta Joni Rougeau toisessa päässä, Champion saa kättä väliin ja pelastaa pallon vielä kentälle. Erinomainen puolustus jälleen kerran Championilta tuolla low postissa. Champion tällä kertaa vähän kauempaa, mutta tulos jää laihemmaksi. Tahvanainen kiilaa kylkeen, jottei Keeling pääse eteenpäin lähtemään. Rougeau. Ross käyttää Rougeau'n palloscreenin. Ross pääsee keskimatkan heittoon. Nämä on aika kova Rosentin heittoja Carol Rossille ja taas osuu. Kyllä. Karen Ross on noissa äärettömän hyvä pelaaja ja jälleen kerran osoittaa sen, että kun hän pääsee tuohon vaparivivan tuntumaan ottamaan tuon oman hyppyheittonsa, niin tulos on aika usein tuo. Tahvanainen. Aalto koittaa vierestä tehdä tilaa keskimatkan heittoville Tahvanaiselta ja osaa ne muutkin miehet keskimatkalta heittää. Ero 12. Siinä hieno 2 miehen peli Tahvanaiselta ja Aallolta, että Tahvanainen lähtee kuljettaa tuohon keskelle ja Aalto pystyy vähän kääntämään tuota screeniä, mikä avaa sen tilan sitten Tahvanaiselle tuohon hyppyheittoon. Hieno pallon liike siinä Seagullsilta, mutta lopulta Vakslaksin 3. kierron. Sarsevich taitaa poimia levypallon. Popissa Champion, tällä kertaa ei lähdetä kolmoskaaren takaa paukuttamaan. Tämän syötön katkoo hienosti Ricky Vakslaks. Hyvää käsien käyttöä. No jälleen kerran niin kuin ennen peliä mainitsin Ricky Vakslaks pallollisen puolustajana, niin näyttää miksi hän on siinä äärettömän hyvä. Hyvin puolustaa pallollista myös Mikael Aalto. Henry katselee Mikkolan suuntaan, että eikö siinä joku virhe ollut, mutta Mikkola sitä mieltä, että Aalto ihan oikein puolusti. Sarsevich 4-5 aivan yksin, mutta tämä 3 nyt rautaan. No siinä on nyt 2 otteeseen Seagullsilla ollut saanut palloa tuonne korin alle. Ensin Rougeaulle ja toisen kerran Henrylle, mutta siinä Corey Hightin isot on pystynyt puolustamaan heitä hyvin. He on saanut aika vaikeita heittoja ja jälleen pystytään pakottamaan Seagulls vaikeeseen heittoon. Et jälleen niin Corey Hight aloittaa puolustamista ja siten miten tämä ottelukin alkoi, että Seagulls ottaa vaikeita ratkaisuja. Aalto, Rougeau puolustaa läheltä. Melkein pallollinen laita jälleen tyhjäksi, mutta kuula pistetään kiertoon. Heittokellossa 6 sekuntia. Bojan Sarsevich vielä rullaukseen Championille, jolla pienempi Ross vastassa. Ja on siis upeaa katsoa, miten kokeneet pelaajat, kun kello menee loppua kohden, ei ruveta hätäilemään, että jotain rukousta vaan ilmaa, vaan annetaan sinne pieneen etuun. Jos on 4 sekkaa aikaa, niin se on Koriksessa tosi pitkä aika. Se on pitkä aika ja siinähän Seagulls lähti taas vaihtamaan tavallaan niin kun heittokello menee loppuun, niin he lähtee vaihtamaan palloskriiniä, mutta siinä Bojan malttaa. Champion ottaa hyvin asema, hän saa työnnettyä Rossia taas tuonne korin alle. Bojan malttaa, ei lähde pakottaa mitään, vaan antaa Championille sen pienen ajan ja sit löytää äänet syötöllään. Ja niin kuin sanottu, kun Champion pääsee tuohon korin läheisyyteen, niin äärettömän vaikea pideltä. Kuvien ulkopuolella Sarsevich käy Ivanovicin kanssa jonkinlaista debattia. En tiedä mistä asiasta, tai ei mitenkään kiihtynyttä, mutta ihan vaan jonkinlaisen pelillisen asian käyvät siinä puimassaan lävitse. Nyt siellä vuorostaan Keeling juttelemassa Ivanovicille tai johonkin suuntaan Corey Hight-penkkiä. Taisi olla, en tiedä oliko jopa katsomoon, että saattiin huutaa jotain ja hän huusi takaisin, mutta voin olla väärässä. Hyvä, että jutellaan, sillä ongelmakohdat saadaan aukeamaan. Keeling antaa tekojen puhua, mutta valitettavasti hänen kannaltaan tuo 3 jää rautaan. Championilla jälleen vauhti päällä. Hyvin ottaa kuitenkin Seagulls suoran ajon pois. Champion jälleen. Korin alla Aalto vastaan Vakslaks Champion hommiin. Ja nämä on hänen etäisyyksiä ja hänen viimeistelyitään. Mies on ihan Korisliigan parhaita läheltä viimeistelemään, vaikka se välillä vähän vaikeammalta asento näyttäisikin. Hän on todella taitava tossa, että hän osaa ajaa tuohon. Aika usein viimeistelee tuolla oikealla kädellä, mutta hän osaa tehdä se tosi taitavasti. Nyt hän pääsee hyökkäämään tuohon korin alle
suhteellisen helposti ja niin kuin sanottu useampaan kertaan, niin sit se on vaikea puolustettava, mutta on myös sanottava se, että kyllähän niin kuin puhuttu, niin todella kova pelaaja on myös kyseessä, että ei missään tapauksessa niin kuin helposta asiasta ole kyse. Vaikka varmasti niin kuin kaikki tietää, miten sieltä tulee tai minkälainen ratkaisu, niin silti hän pystyy sen aika usein tekemään. Koko kentän mitalta laittaa prässiä Seagulls. Laihonen Aallon tilalle kentälle, äskeinen pallohallinta. Jonkinlaista turhautumista siinä Jalen Henryn katseessa oli, kun tuntui, että ei pallo oikein hänen suuntaansa pyöri mitenkään, kun lopulta hänen kädestään pallo yli ja viimeistely ennen sitä ohi. Jackson vastaa Vaxlax. Hyvin pysyy Ricky Vaxlax jälleen tiellä. Champion tippaamaan levypalloa, mutta ei tule valmistaa Rougeau levypalloon. Siinä Vaxlax pystyy nyt aika hyvin pysymään tuossa Jacksonin oikein käden puolella, että saa sen takia haastettua tuota heittoa, kun tietää mitä tekee ja pystyy sen hyvin tekemään, niin Jackson joutuu ottaa vaikea ratkaisu. Edelleen Henryllä tuskailu jatkuu. Jackson kuulemma kolmonen ja siellä on. Siellä on ja se on aikalisän paikka. Ero kasvanut 19 pisteeseen. Jalen Henrylle tekisi mieli käydä taputtamassa olkapäälle, että kyllä se siitä jälleen mies taistelee pallon perään, että koittaa pitää sen kentällä omillaan. Pallo kuitenkin Korihai käsiin ja tuosta nopeasta Jackson vapaaseen kulma kolmoseen. No, hän on tietysti niinku pelaajan kannalta äärettömän valitettavia tilanteita tavallaan, kun sä ei taistelet pallon perään, et saa sitä ja vastustaja vastaa muutamassa sekunnissa 3 pisteen heitolla toiseen päähän, niin ne on niinku henkisestikin myös hyvin semmoisia tilanteita, mikä helposti saa vastustajalle se hurmion päälle, niin kuin nyt on taas Korihait vähän saamassa sitä samanlaista ilmettä, mikä heillä oli tuossa pelin alussa, ja nyt vastaavasti Seagulls joutuu taas kaivamaan sen sieltä, että päästäkseen peliin mukaan. Täällä Winterissä tunnelma on tosiaan loistoluokkaa ollut tänään. Tiistainen pettymys on huuhdottu alas, ainakin toistaiseksi. Ja lopullinen huuhtominen varmaan alkaa pelin jälkeen ja huomenahan sitten jonkinlaista, jos ei nyt kansanjuhlaa, niin ainakin sellaista yhteistä kokoontumista kahden maissa. Tuolla rantapaarilla sitten on joukkueen ja fanien toimesta ja hieno viininpunainen on Winteri tänään ja niin oli kyllä koko uusi kaupunki, kun tänne ajeli niin joka paikassa. Liput liehuivat, tietysti Suomen lippuja myöskin näin vapunpäivän kunniaksi, mutta hyvin on uusi kaupunki Korihaiden juttuun tänä keväänä syttynyt. Tänä keväänä ja oikeastaan jo aikaisempinakin keväänä, että se on iso juttu tässä Korihaiden nousussa on myös se, että he on saanut tämän niin kuin, kaupungin heräämään ja kaupungin sykkimään koripalloa ja se tunnelma mikä täällä on ja se tunnelma mikä oli jo vanhassa hallissa Pohitullissa, niin sehän on niinku, hyvin poikkeuksellista, että kyllä niinku tänäänkin huomaa sen, että kyllä tämä asia niinku merkkaa, että tämä yleisö on niinku joukkueen takana ja sen arvoa ei voi väheksyä. Ei kotipeleissä eikä muutenkaan. Kyllä, ja jos miettii tuota välieräsarjaa Vilpasta vastaan, kun René Rougeau osuu kolmosen, niin siellä Uki-fanit ansaittua krediittiä saivat siitä, miten varmaan voisin kuvitella, että viime vuosiin yksi parhaimmista sarjoista tunnelmaltaan kyseinen oli. Mutta annetaanhan pelin välillä puhua. Fiilistellään lisää myöhemmin, katsotaan mitä fiilistelylle tekee Jalen Jackson. No ei vielä muuta tämä rautoihin. Äskeisen Rougeau'n kolkin myötäero 16 pisteessä ja 5-12 jäljellä 30. Ja nyt ollaan taas niinku tärkeillä minuuteilla, että se oli äsken 19 ero. Seagulls tuli aikalisältä, René heitti kolmosen. No nyt saatiin heti stoppi puolustuksessa. Niin nyt jälleen niinku tärkeitä pallohallintoja siinä, että mihin suuntaan tuo ero tosta lähtee, että saako Seagulls sitä kavennettua vai saako Korihait jälleen kerran ehkä kasvatettuakin jopa sitä eroa tosta. Jos joku on tänä keväänä vaikutuksen tehnyt, niin tosiaan se kyky, millä Seagulls kuopasta itsensä ylös kaivaa, mutta katsotaan. Rougeau nostanut vähän omaa profiiliaan, ottaa vähän rohkeammin heittoja. Tämän levypallo hoitaa loistavasti Laihonen, Jackson, Champion, Starcevic ja Tahvanainen viisikossa. Korihailla Heinonen äsken sisään Seagullsilta. Laihonen jälleen koria kohti. Hänessä joutuu Christian Keeling roikkumaan ja siitä Keelingin toinen virhe. Henry ja Ross muuten 3 virheellä. Laihonen Korihaista 3 virheellä. No siinä äsken taas Laihosen tilanne vähän samankaltainen, mitä nähtiin ekalla puoliajalla. Seagulls vaihtaa palloskriiniin ja Laihonen hyvin ottaa sitä asemaa ja pienempi puolustaja joutuu rikkomaan. Laihonen jälleen hyvässä mukana. Nappaa sieltä levypalloja matkaa vapari viivalle. Ja Laihonen on muutenkin semmoinen pelaaja, mikä pitää niinku nostaa tänään esiin. Että hän on tuonut kyllä niinku, kaivattaa tärkeitä energiaa tuohon Korihaiden pelaamiseen. Ja sitten kuitenkin, niin kuin äsken sanoin, niin hän on myös pystynyt hyökkäyspäässä olemaan niinku hyvinkin plusmerkkinen pelaaja joukkueelle.
Niin ja kun tuossa Seagulls on aiemmista sarjoissa, siellä oli Pöllä ja Carver, sen jälkeen oli Kimbrough ja nimi hävisi Marshall, niin tuntuu, että Kimbrough ja Carver näistä mainituista eivät kovin kummoisia sisäuhkia olleet, mutta nyt kun Aalto menee vaihtoon ja Laihonen tulee ja tuottaa jotain, niin ei voi vaan laittaa jotain huilaamaan ja ne sentterit pelaa 0-0. Kyllä se on niinku hyvin tärkeä huomio tässä ottelun kannalta, että tavallaan Seagulls vaihtaa noita tilanteita ja Corey Hight silti pystyy niinku rankaseen näitä just myös niinku Laihosen kautta. Ja sitten jos katsotaan, miten Mikael Laihonen siinä tekee, haastaa Osku Heinosen heiton, sen jälkeen spurttaa saman tien toiseen päähän hakemaan asemaa pienempää Heinosta vastaan. Energiaa tulee ja nyt kun Laihonen tekee tilaa, niin Frank Champion pääsee karkaamaan Donkkiin. Ero jälleen 20. No erinomainen suoritus siinä Championilta ja myös Laihoselta, että hän hakee asemaa, Champion lähtee haastamaan, niin hän saa vähän screenattua Rougeauta tossa. Rougeau pienempää Harrisia vastaan, haluaa siitä vihellyksen Harrisille, mutta pilli ei soi. Laihonen jälleen hakemassa asemaa, mutta pilli vislaa. Tällä kertaa se on Laihonen, joka tilanteessa on rikkonut vaan tönäisee siitä Heinosen tieltään. Se on 4. virhe Laihoselle. Laihonen siellä vähän edettiin siihen tyyliin, että Heinonen myyntityötä tässä virheen näyttämiseksi tekee. Iso juttu, ero 20, Carol Ross otetaan vaihtoon Niemi-peliä pyörittämään. Seagulls tarvisi muutaman voittoisan minuutin nyt kaventaakseen eroa ennen 40. Keelingia painostaa siinä Ville Tahvanainen. Keeling hyökkää, hyvin pysyy Tahvanainen tiellä. Ei auta, Keeling 2 pinnaa. Kova henkilökohtainen suoritus Keelingiltä, että aika tuonen hyökkäys, jossa oltiin hyvin paikallaan ja tavallaan annettiin Keelingin pelata tuo 1 vastaan 1 tosta. Ja Tahvanainen ihan hyvin pysyy edessä, mutta silti Keeling pystyi luomaan tuon heittonsa tosta vielä. Laihonen korja kohti, Rougeau tiellä. Ahdasta on, pyörii tukialavarassa. Keeling nappaa riistoa, pallo päätyy Championille ja 2 pinnaa sieltä. Niemi. Harris koittaa taistella Rougeau screenin yli, mutta vaikea tuntuu olevan. Keeling sisään. Rougeau ohi Harrisin. Jackson koittaa rikkoa. Rougeau katselee, kun siellä lentokaloja hyppii ympärillä. Lopulta passaa Chukbumalle. Tämä ei onnistu kuitenkaan 3. Tahvanainen rikkoo tästä kohtaa. Korjalle vasta 3. joukkueen virhe. Siinä oli vähän aikaa Haimeri hädässä, mutta... No, hyvin siinä Rougeau malttaa, että siinä on niin kuitenkin hyvin riistohalukkaita ja hyvin heitotorjuu, että Jackson Champion edessä hyppimässä, niin hän katsoo, sitten löytää vapaan pelaajan sieltä kulmasta. Mutta tällä kertaa heitto vaan meni ohi, mutta kuitenkin hyvin malttoja odotti ja saatiin kuitenkin hyvä heittopaikka Seagulls. Laihonen hyvä pätkä, sen jälkeen vaihtoon ja Aalto takaisin kentälle tekemään omia juttujaan. Niemi. Aalto juuri tätä prässäämään, pallo sisään, Rougeau. Ja 2 pinnaa René Rougeau. Hyvin. Levypallolle oli menossa myös Chukwuma, mutta sellaista ei René tarjolle päästänyt. Aivan paras pistemies Frank Champion. Toistaiseksi 24 pinnaa ja vielä on reilu sellaisen Cooperin testin verran koripalloa jäljellä. Jackson. Sisällä Aalto hakee Chukvumaa vastaan asemaa. Pallo pelataan vaparille, josta Frank Champion laittaa niin sanotusti lisää tavaraa tauluun. Ero jälleen sen 20. Chukvuma. Heinonen kulmasta. Chuku lähtee hyökkäämään. Aalto hakee torjuntaa, mutta läppää siinä käsille ja viivalle mennään. No siinä taas näistä mistä on puhuttu tässä pelin aikanakin, että palloskriinin tilanne ja Mikael Aalto auttaa tuohon tilanteeseen. Ivanovic jää sinne käsi pystyssä odottamaan läpyä ja lopulta sellaisen 15 sekunnin odottelun jälkeen Aalto ei jätä roikkumaan ja käy antamassa läpi. Kyllä. Henry takaisin kentälle, Rougeau vaihtoon, jatkamme 2 Chukwuman vaparilla. Seagulls viisikko. Niemi, Heinonen, Chukwuma, Keeling ja Henry. Korihailta Aalto, Champion, Jackson, Herrala ja Harris. Nyt on mielenkiintoinen pätkä taas Seagullsin näkökulmasta, että Henry tulee kentälle 3 virheellä ja vastaavasti Korihailla on kentällä Champion ja Aalto. Niin voisi kuvitella, että Korihait koittaa hyökätä sieltä korin alta nyt. Katsotaan, miten J.J. Henry on saanut omaa pakettiaan kasaan. Siinä on varsin näkyvästi mies turhautumistaan esiin toi, kun siellä tuntuu, että 50-50 pallot koko ajan menevät häntä vastaan. Tietysti kokenut mies, 30 vuotta ikää jo ja
koripallourakin ammattilaisena jo melkein 10 vuotta. Chukwuma Huiliin kentälle Vakslaksi. Niemi puolustaa pallollista, sen jälkeen Champion töihin. Herralla vastaan Heinonen. Sinne halutaan työntää Championille Vakslaksi ja vastaa pallollista laitaa, koitetaan vähän tyhjentää. Hieno syöttö Herralalle. Se käy sen kovin paljon lähemmäs, ei voisi tämä mennä. Tästä virhe Jalen Henrylle, hän antaa siinä kyynärpäätä Aallolle. Seagulls penkki protestoi. No iso vihellys pelin kannalta, että siinä Henry nostaa noita kyynärpäitä ja Aalto saa hyvin myytyä tuon tilanteen tuomarista. Aja lisää Mutta ehdottomasti niin iso vihellys tämän ottelun kannalta. Se on tosiaan Jalen Henryn 4. virhe. Mies ei osta tätä millään. Aalto tosiaan aika iso liikkeisesti siinä maahan menee. Ja siinä Henry käy edelleen sitä tilannetta läpi ja koittaa näyttää, että hyökkää Aalto työntää päätä eteenpäin ja hän vaan pitää kädet ylhäällä. Henry vaihtoon ja Justus Kilpinen kentän puolelle. Henry ja Laihonen nyt 4 virheen miehiä, mutta Seagulls tässä ilman muuta häviävä osapuoli on. Nyt tietysti Seagullsilla, niin siellä on Ross, Henry, Rousseau vaihdossa tällä hetkellä. Niin nyt on hyvin tärkeä minuutti 30, että siinä on nyt kuitenkin 20 pistettä eroa ja heidän näkökulmastaan sitä tietysti pitäisi saada siitä pienenemään, jotta he pystyvät vielä voitosta kamppailemaan. Toki, niin kuin sanottu, 20 pistettäkin on mahdollista ottaa, mutta ei se helpolla tule. Niemi. Oma kolmonen. On hyvä. Tämä on tärkeä. Tämä on erittäin tärkeä. Tärkeä onnistuminen Seagullsille ja myös Trey Niemen kannalta, että hän oli vähän ehkä heikko vaihto siinä ensimmäisellä puolella, jolloin Korihait pääsi vähän saamaan sitä entistä vahvempaa otetta pelistä. Ja sinne katsomana, no Aalto pitää tämä vielä kentällä, Aalto haluaa sitä virheen Kilpiselle. Aalto hyökkää. Kilpinen kuittaa tästä virheen. Kilpinen ei osta tätä ollenkaan. Muisteli siinä aika lähellä oli myös viivalla astuminen. No siinähän aika minun mielestä jalka on viivan väärällä puolella, mutta joo, äkkiseltä näytti siltä, että olisi ollut yli, mutta kahdella Aallon vaparilla kuitenkin jatketaan. Eroa 22. Siinä oli äskeinen kolmonen Niemelle tosiaan päivän ensimmäinen onnistuminen. Niemihän on ihan hyvää kevättä pelannut sieltä penkiltä niitä pinnoja tuonut sen kymmenkunta peliä kohde ja se yksi välierä, jossa Carol Ross oli pois, niin oliko 18 pinnaa miehen saldo. No ja Trey Niemi on kuitenkin sellainen pelaaja, että hän on äärettömän taitava hyökkäyspäässä, että hän pystyy luomaan itselleen sitä heittoa. Että niin kuin sanottu, hän on väläytellyt ja mun silmään on myös niin kuin parantanut puolustuspään tekemistään tässä kevään aikana. Että varmasti semmoinen yksi kehityskohde, mikä hänellä on ollut just puolustuspään pelaaminen, mutta sekin on ottanut niin kuin kehitysaskelia näissä kevään pudotuspeleissä. Niin kyllä, tätä mitä on läpi kevään, kun näitä keskusteluja on, milloin aika paljon valmentajien kanssa juttelen, jotta jonkunlaista pohjatyötä selostuksia varten saa, kun Kilpinen kolmosessa. Niin siellä usein nostetaan esiin se, että Niemeä vastaan hyökätään, mutta ihan totuudessaan, tai kannattaisi hyökätä, mutta totuudessaan Niemeä ei ole tänä keväänä päästy käyttämään juurikaan, että häntä vastaan olisi oikein hyökkäämällä hyökätty. Katsotaan, Jamir Harris varmaan se haluaa heti tehdä. Siinä vaihto Seagullsilta ja se avaa tuo kolmosen Jamir Harrisille. Ero sillä 23 pisteeseen. 10 jäljellä 10 sekuntia. Virheet täynnä Korihailla. Ross. Niemi vieressä. Niemi vastaa Herrella. Niemi hyökkää, korkea floatteri. Takarautaan, Herrella levypalloon. 30 minuuttia Korista takana. Kauden edetessä, kun tulee paljon vaihtavia puolustuksia, niin he haluaa hyökätä sitä vastaan tuolta Korin läheisyydestä. 40 menossa. Viimeinen 10-minuuttinen näille kahdelle joukkueelle tämän kauden osalta. Carol Ross, Justus Kilpinen, Trey Niemi, Ricky Vakslaks ja Rene Rousseau Seagulls viisikossa. Kilpinen sisään, Aalto pitää oven kiinni, Niemi ulkona, heittokellossa 5, Niemi. Eturautaan, Herralla levypalloon. Herralla Harris, Champion, Goraki ja Aalto Seagulls, kun Korihait viisikossa. No jälleen kerran vaikea hyökkäys Seagullsta, ei oikein saanut niinku luotua minkäännäköistä etua ja sitten Trey Niemi joutuu ottaa haastetun 3 pisteen heiton. Champion sitä mieltä, että siinä Seagulls kädet välissä olivat. Haluaako Korihait haastaa? Ei halua.
Ainakaan Ivanovic ei osoita kummempia haluja siihen, vaikka Goraki vähän ruutua koittaa sormillaan piirtää. Ero 23. Ross pitää Harrisin takanaan. Ilpinen skriinaamaan. Harris aikainen virhe. Ja siinä Harris joutuu rikkomaan, kun Ross on käyttämässä tuota palloskriiniä keskustaa kohti. Mutta juuri ennen kuin hän käyttää, niin hän lähteekin hyökkää tuolta sivurajan puolelta. Ja tavallaan pallollisen puolustajan, jos puolustetaan sitten, että pelaaja siihen screeniin pakotetaan, niin silloin sun tärkeä tehtävä on just se, että sä et anna sen hyökätä sieltä toiselta puolta. Ja nyt Ross pääsee sieltä hyökkäämään ja Harris joutuu rikkomaan. Seagulls triplavaihto. Kilpinen Vakslaks Niemi huilaamaan ja niin sanotusti ykkösiä ylle. Rougeau rautaa vain. Keeling, Ross, Rougeau, Henry ja Chukwuma siis viisikossa. Vieraspaitansa jälleen käyttöön saanalla Seagullsilla. Siellä tosiaan, jos tarina on jollekin vieras, kun Goraki osuu kakkosellaan, niin Seagullsilta huoltokasti vietiin tuossa välierien alla, jossa oli myös kaiken muun ohella vieras asut. Ai kun on hyvä idea molemmilla, mutta eri idea molemmilla. Jelle Henry siinä koittaa heittoa kääntää vielä syötöksi Rougeaulle, mutta Rougeau ei ole ottamassa syöttöä vastaan, vaan valmistautuu levypallosta kinaamaan. Kyllä tuossa niin näkyy myös ehkä semmoinen iso ero näiden joukkueiden välillä, että äskeisessä Korihaiden hyökkäyksessä kuitenkin ihan ok puolustus heiltä. Korac otti niin haastetun 2 pisteen heiton vapaudelta, mutta hän laittoi sen sisään. Henry hoitaa hienosti levypallon Laihosta vastaan siellä äsken. Mikael Aalto liputti itsensä vaihtopenkille ja 4 virheen rasittavan Laihonen kentän puolelle. Ross Herralla hyvin tiellä. Kaaren päästä Rougeau. Tämän 3. Eturautaan. Toiseen suuntaan Harris. Champion jo valmiina hyökkäyspäässä. Goraki. Työntöheitto on hyvä. Ero alkaa muodostua. Sitä on nyt 27. Ja Seagullsilla niin sanotusti ykköset yllä. Rougeau. Nyt menee helpon näköisesti Rougeau leijappi siinä. No siinä pieni kommunikaatiokatkos Herralla kaksikolta, että Rougeau saa pallon ja Harris näyttää, että lähde vaihtamaan, mutta sitten Rene lähteekin hyökkäämään ja tavallaan, että ei tapahdu mitään screeniä, niin silloin hänen aukeaa vapaa väylä, kun Harris oli jo vaihtamassa sitä. Tässä se ehkä vähän näkyy, että Harris ja Herrella vähän vähemmällä vastuulla ja ei kauhean paljon yhteisiä minuutteja tässä kevään mittaan ole. Vähän epäselvyyksiä näissä. Laihosen 3. rautoihin, Ross toiseen suuntaan. Ross vastaan Laihonen. Hän viittelöi siinä Henrylle, että mene sisään vaan Gorakia vastaan. Ross keskimatkalta. On hyvä. 2 pistettä Karo Ross. Ero 23. No siinä kuvien ulkopuolta sanottakoon, että Ross heittää tuon 2 pisteen heiton ja sen jälkeen pikkasen irvistelee. Että kyllä siellä varmaan jonkunnäköistä pientä vaivaa edelleen on, joka pelaamista saattaa vähän hidastaa. Siellä tosiaan Carol Ross tuon 4. välieräpelin missasi. Sen jälkeen vitospeli oli mieheltä todella piimäinen. Siinä Goraki roikkuu Rougeaussa, siitä pilli soi. Niin tosiaan Ross, vaikka hyviä pelejä on pystynyt pelaamaan, niin kun tässä ihan valtava määrä koripalloa on ollut Seagullsilla viime aikoina siellä oikein luntattava. Niin tosiaan kauden mittaan 46 peliä pelattuna ja tuossa 5 viikon aikana 14 korispeliä ja käytännössä 3 peliä siis viikkoon. Ja vaikka Kotka oli lähellä, niin Joensuu oli kyllä pirun kaukana. Chukwuman 3. rautaan. Henry taistelee levypallon keltapaidoille. Henry vastaan Goraki. Henry työntää heittokellosta 7. Keeling. Hyvä vaihto siinä Korihailta. Keeling vielä syöttää Rougeaulle. Sekin vielä kiipeää raudasta ulos. Herralla torjuu ja ottaa siitä pallo vielä haltuunsa. Keelingiltä lähtee kenkä, hän saa takaisin sen jalkaan. Ja hieno passioni Herralalta, siitä kiittää Frank Champion. Ja tässä vaiheessa Seagulls pakotettu käyttämään toinen aika lisänsä. Ero 25 ja peliaikaa jäljellä 6-17. No siinä iso kuvapelissä pysyy aika samanlaisena nyt tällä hetkellä. Korihait puolustaa hyvin, Seagullsilla on vähän hankaluuksia löytää hyviä heittopaikkoja. Ja sit kun tulee semmonen heittopaikka, niin sit nekään ei niinku uppoa. Ja sit semmonen ero, mikä tässä tietysti on, että kun Korihait saa paljon riistoja, puolustuslevypalloja, niin he pääsee juoksemaan jonkun verran. Et on niinku äskenkin ennen aika lisää, he sai nopeasta hyökkäyksestä Koriin ja vastausta Seagullsilla. Se olisi vähän haastavampaa tietenkin, kun ei saada niitä stoppeja puolustuksessa. Ja vaikka on miten kokenut joukkue Seagulls tässä, niin
kun jo kaveri edellä reilu 20 pinnaa ja pelataan viimeistä 10, niin kyllä siinä väkiseltään jonkinlainen pieni paine tulee, että pitäisi tehdä koria. Jokainen henkisesti vähän sattuu, jokainen kori, minkä kaveri tekee, jokainen heitto ja jokainen pallo, mikä ei käänny omalle puolelle, kyllä se lisää sitä tuskaa. Kyllä se lisää sitä, ja kyllä tässä niinku väkisinkin tulee mieleen sellainen, että Seagulls on kuitenkin venynyt tosi paljon näissä pudotuspeleissä, että näytti jo, että he katkee puolivälierissä KTP:tä vastaan. Sieltä he kuitenkin kairasi itsensä välieriin, ja sitten Kataja-sarjakin näytti jo, että Kataja voittaa sen 4-2, mutta sieltä he kuitenkin nousi vielä sen 7. peliin. Voi olla, että tavallaan kaikki on annettu ja nyt on vähän tankki tyhjä, henkisesti ja fyysisesti. Siltä se alkaa näyttää, mutta vielä 6 minuuttia tehokasta peliaikaa. Ross pallossa. Rougeau popista kulmassa Keeling. Sinne pallo tuleekin, mutta ei ihan suoraan heitto sylinteriin. Rougeau jakaa Rossille. Ross hyökkää ja Ross pistää pallon koriin. Siinä malttaa Seagulls nyt liikuttaa palloa, että ihan hyvin puolustuksen rotaatio toimii ihan hyvin noissa. He pääsee niin kuin auttamaan aina viereisestä pelaajasta, mutta Seagulls jaksaa liikuttaa palloa ja sitten löytää sen oikein ajoväylän siitä. Korihalla ei mitään kiirettä hyökätä. Kello tekee koko ajan työtä Wienin punaisen hyväksi. Herrala metrikaaresta. Rautaa vain. Levypallo Ross. Ross lähtee hyökkäämään ja kun Champion menee koria vahtimaan, niin Ross ottaa keskimatkalta. Ei tulosta ja levypallo hoitaa Goraki. No, siinä ehkä vähän esimerkki siitä, mitä äsken sanoin, että sit kun sä saat semmoisen heiton, mikä on kuitenkin käynyt Rossillekin semmoinen suhteellisen leipäheitto, niin sit se myös ne putoo ohi. Laihonen, tämä jää lyhyeksi, sukka heilahtaa, mutta pallo sujahtaa väärältä puolen rautaa. Vastaavasti jos sanottava, että ehkä Korihalta nyt tullut myös pari vähän hätäisempää hyökkäystä, että ei ole saanut hekään nyt oikein malttanut hakea niitä hyviä heittopaikkoja. Keeling, siitä 3. Ero 20. Niin tosiaan kyllä se varmaan Seagullsille kelpaa, että jos heittokellossa on vielä 12 sekuntia aikaa ja Laihonen pistää 3 ilmaan. Joo, lähtökohtaisesti kyllä se on sellainen asia, minkä varmasti Seagulls on ihan tyytyväinen. Keelingille 3. virhe, ensimmäinen Seagulls virhe. 4 virheellä tosiaan Jalen Henry ja Mikael Laihonen ja Keeling nyt 3 virheen kerhoon. Rougeau ja Chukwuma huilaamaan. Vaxlax ja Osku Heinonen kentän puolelle. Harris. Keeling aika ahkerasti käsiä käyttää, mutta vapaata kättä tarjoaa myös Harris. Laihonen keskimatkalta. Pelkkää sukkaa. Siinä hyvä puolustus kyllä Christian Keelingiltä, että ei antanut mitään ilmaiseksi ja sai otettua tavallaan sen ajon pois. Nyt siihen niin heitto, mikä jäi, oli tuonne keskimatkaheitto Laihoselle, mutta tänään hyvää peliä pelannut Laihonen, niin laittaa sen sisään. Että kyllä niin edelleen 10 pistettä Mikael Laihonen, niin se on ollut kyllä iso juttu Korihaille tässä ottelussa. Että on tullut sieltä niitä muitakin minuutteja ja onnistumisia kuin vaan Champion ja Aalto kaksikolta. Kyllä, siinä Champion väärältä puolen viivaa tai oikeastaan viivan päältä ponnistaa ja Juha Penttilä näkee tilanteen läheltä. Ross, Heinonen, Vaxlax, Keeling ja Henry tosiaan viisikossa. Rougeau viimeisellä huilillaan. Ross vastastaan Herralla. Ja hitaasti lähtee hyökkäys kehittymään. Pitkä kakkonen, no pelkkää sukkaa. Ei mikään kovin suuren energian kori, kaveri leipoo 20 sekuntia, vaikka siitä kakkosen saakin. Pallo ei käy kenelläkään muulla. Joo, siinä tietysti taas tehtiin palloskriini, jonka Korihat lähti vaihtamaan ja sitten Ross halusi hyökätä Herralaa vastaan siitä, mutta onhan siinä iso ero, että vastustaja vastaa sillä, että Harris tulee screenin takaa, heittää vapaa 3 ja ero 23, että Ei tunnu saavan stoppia Seagulls nyt millään. Hienoa on Korihaiden hyökkääminen. Koko ajan joukkue saa paikkoja, jotka sille kelpaavat. Hieno passi sieltä Keelingiltä. Henry ei saa ensimmäiselle vielä valmista. Osku Heinonen ja vapaa 3. Se on hyvä yhdistelmä Seagullsille ja kyllä vain 3 ui. No siinä Henrikin heitossa näki sen hyvin, että kyllä Korihait niinku tulee noihin tilanteisiin auttamaan. Ei tavallaan anna mitään helppoja heittoja, mutta sitten hyökkäyspallon jälkeen siinä oli vähän tietysti pelaajat epäselvyyksiä puolustettavista ja Heinonen sai ton vapaa heiton. Goraki. Champion pelaa ulos ja pallo käy 4 pelaajalla lopulta Harris vapaassa 3. Ja kyllä tämä lopulliselta alkaa jo maistua, kun ero nousee jälleen 23. Joo, kyllä.
Kyllä ehdottomasti näin ja jälleen kerran hieno hyökkäys Korihailta, että tuntuu, että he nyt vähän jo nyt näkyy semmonen niin kuin vapautuneisuus tossa, että pallo liikkuu ja tulee niitä vapaita onnistumisia. Korihait ottaa aikalisän, kun 2.20 jäljellä ja miksi sitten tässä kohtaa Moinen otetaan, niin se on vasta ensimmäinen Korihait aikalisä tähän toiseen puolikkaaseen ja 3 kun niitä jälkimmäisellä puolikkaalla on. Annetaanpa Winterin yleisön puhua tässä vaiheessa. Täällä sellainen 1300-1200 sydäntä lyö yhteen tahtiin, kun 2 minuuttia 20 sekuntia erottaa Korihait ensimmäisestä mitallistaan sitten Suomen EU-hun liittymisvuoden. Taisi olla 95, saattoi olla myös 94, mutta 95 tosiaan Korihait viimeksi finaalissa. Silloin tuli hopeaa kaulaan. Nyt tulee yleisömäärä. 1288 yleisömäärä tälle illalle. Hienosti ottaa Uusikaupunki 17 000 asukkaan kaupunki osaa myös tähän pronssimatsiin kauniina vapun päivänä. Ulkona aurinko paistaa ja perhoset lentelee ja Korihait heittää kentälle Leo Eklundin numero 11. Joo, kyllä jälleen kerran Winterissä on ollut tänään huikea tunnelma ja huikea meininki ja kyllä Korihait on vastannut siihen lyömällä hyvän energian esityksen pöytään ja vastaavasti sitten niin kuin sanottu Seagulls ei ole pystynyt sitä saamaan mitä he on kuitenkin näissä pudotuspeleissä saanut, niin ehkä niin kuin sanottu siellä on ollut se tankki vähän enemmän tyhjä ja Korihailla sitten ollut kuitenkin enemmän semmoista tavallaan energiaa ja jopa halua siinä pelaamassa. Champion löytääkö Rackin, hyvin puolustaa Keeling. Niin tosiaan siellä kun ottaa huomioon, että viimeisimpinä vuosina joukkueet on aina vähän erilaisia ja runkokin on Seagullsilla paljon toki muuttunut viime kaudesta, mutta siellä kun on viimeiseen vuoteen 5 mitalia voitettuna ja Korihailla tosiaan vuodelta 1995 viimeisin mitalli, niin tietyllä tapaa motivaatiotekijät Korihaiden puolella tässä ja en muista nyt matikkaa siitä, mutta jonkinlainen tutkimus siitä on tehtynä, että kotijoukkue yleensä motivoituneempi on näistä pronssipeleissä. Joo, se on hyvin ymmärrettävää kuitenkin päästä kotiyleisön eteen pelaamaan ja täällä yleisö on sut tukena, niin helpompi se energia tietysti siihen on kaivaa kuin vierasjoukkueella. Lenni Hervola kentän puolelle, kuten myös Mike Peterczyk. Laihonen. Vierenko Rackille, tämä pistää 91 pinnaa tauluun. Winterissä yleisö nousee seisomaan. Hervola pistää 3 sisään. Laiha lohtuhan se tässä kohtaa on, mutta jotain kuitenkin. Peterczyk pistää nauhaa kirjaimelle ja peliä päästään jatkamaan. Kamerahan voisi kierrättää vähän yleisön seassa jossain kohtaa tossa ja voitaisiin antaa yleisölle tilaa. Champion Eklundille. Laihonen viereen Harrisille. Tämän 3. On hyvä. Totta kai. Jamir Harris on etenkin tuossa puoliajan jälkeen vahva ollut, naputellut 14 pinnaa ja väitän, että melkeinpä kaikki on tältä toiselta puolikkaalta. Peterczyk vastaa Laihonen, nostaa pallon kuppiin. Joo, Harris on pelannut erityisesti, niin kuin sanoin, niin tämä toinen puoliaika on ollut häneltä todella vakuuttava ja koko ottelussa 3/5 3 pisteen heitot. Niin Mikael Laihosen ohella hyvin tärkeitä onnistumisia. Tämä maistuu kyllä. Eklund uittaa palloa koriin. Siinä oikeastaan niinku kruunu tälle illalle, nyt Korihait penkiltä tullut Leo Eklundkin onnistumisen, niin se aika lailla kruunaa tämän ottelun ja tämän illan niinku Korihaiden näkökulmasta. Annetaan viimeinen 20 sekuntia Winterin yleisölle ja me Konstan kanssa annetaan tilaa.